on 5. päivä aamulla täällä kivimiehet on laittanut tähän nyt hiekat tuota, ne tiivistää, saavat harjata nuo ravot täyteen, niin ne pysyy nämä ladotut kivet paikalle ja siellä sitä tuota päätyä nyt laitetaan siellä sitten, että saadaan se luiska siellä valmiiksi ja tästä pärjätään ja edistyy aina päivä kerrallaan. Täällä on nämä sääköitä poikia hommia tekemään. Ja täällä lopuksi sitten tällä lätkällä, jyrällä tiivistetään sitten nämä ravot, kun ne on pantu hiekka. Niin kyllä siitä tulee sitten hyvä. Ne pysyy hyvin paikallaan sitten, kun siinä on hiekat sitten. Ne ei pääse siitä paljon liikkumaan. No näin menneet. No sunnuntai katsaus tässä Toppilan laiturilla. Täällä on nyt eristykset pantu tänne. Vesieristykset betonia. Täällä on kivimiet laittanut tähän päätyvästi nyt kiveet tällä laiturilla. Näin se pääty tähän päättyy. Mitään kivaa tähän tulee kaikkia. Onpa jännä nähdä sitten. Sitten me myöhemmin emme kohta mennä. Hän kyllä joka päivä ne rakentaa. Maanantaina alkaa uudet rakennukset. Taas miehet tulee. Näin täällä on eristeitä laitettu. Ja kyllä siitä tulee hieno laituri. Tulee komia ja kallis. On se vähän meille liiankin kallis. Tämä tarvitsisi näin olla ihan, mutta kyllä se nyt kelepaa, kun ne kerran tehdään. Ollaan tyytyväisiä tässä Tatjanan kanssa me täällä. Jaha, se Leena meni jo autolle. No, täällä on nämä komia portaakin tuonne meille laitettu. Hyvä. Täällä on nämä liituvarjat. Täällä ne. Nyt on hyvä tuuli niillä lenneillä täällä. Täällä me ollaan päiväkävelyllä Leenan kanssa menossa. Täällä on vaan niin kova tuuli, mutta kyllä se me vielä päästään. Ei me nyt niin olla, kun me ollaan vielä aika nuoria loppujen lopuksi. Joo, tuolla viilettää. Kyllä meidänkin vähän mieli tekisi. Ei me enää taida pysyä tuossa kyyhyn. Voisi olla meille liian kovaa kyytiä. Luuleko vaan? Kysytäänkö, että antaisi lautaa meillekin? Kato tuolla, kun me siellä saatais kuule mentäis kokkeiltais. Tuleeko niitä meidän laji oikein? 8. päivä aamulla tässä on laiturin kuppeella, niin täällä on rakennustyöt käynnissä. Siinä naapuri rakentuu siihen. Siellä on jo alakerran elementit laitettu paikalle ja täällä on tämä vararaahe. Täällä tekee tätä maanrakennuspuolta tähän sitten laiturin penkkoa ja uutta laituria. Tällainen näyttää taas tämä aamu täällä, kun aurinko ei ole noussut niin komiaksi. Taitaa tulla komia päivä. No, hyvää päivä. Viikko on eessä päin alkaa. Näin se on manattaa. Joo, siinä sitten ruvetaan viimeistelemään tuohon mitä pintoja. Ja saa nähdä, milloin se meidän pitää tuon meidän autoparkki siirtää tuonne toisaalle päin. No, se leviää kohta vissiin tällä viikolla. Joo, täällä. Kaivaminen jatkuu tuota muurin takana. Tätä on tuota, hommat hyvässä mallilla menossa. Siellä tuo kiinnostaa, että mitä ihmettä tuo on tullut. Mitä katsoa niitä piirustuksia, mä älyäsin, vai en mä tahdo niistä älytä mitään. Sehän se on hankala, mutta näin täällä näyttää nyt maanantai, kun on tuota viikko alulla, niin nämä hommat alkaa. Tällä tavalla. Ei, ne hommat täällä heti lopuun. Vielä täällä jatkuu siihen. Tehdään niin hyvät perustukset tuohon niille puille, jotka siihen istutetaan. Siinä ei ole mitään rajia. Kyllä siinä on niin kauhea homma tässä, että no, mikäpä se minä olen arvioinut. Tehkö niinkö tekevät, eikä ne mulle, ei ne minua kuuntele kuitenkaan. Näin, uutta kuormaa siihen tullaan, kun entisiä sieltä on kaivettu pois. Tällainen tässä tämäkin.
tämäkin puistomainen osuus tällä rannalla sitten kehittyy. Joo. Se kasa jää. Se näyttääkin tuota, se on ihan ruokamulta, että se on siihen, siihen niille puille kasvualustaa sitten. Se viedään tuo toinen kasa sitten poista puolella. Se on, että ne pannee sitä sinne väliin vähän kovetteeksi. Täytemaaksi, että ne pysyy ne puut pystyssä. Näin, pitää niiden pysyä puhua. Niin, nyt se sai tämän laudan tämän vauhtiin täällä. Tiedot vauhtinsa ja nyt lähtee toinen tästä. Näin, kato, tämä lähtikin hyvin tästä heti rannasta. Olipa se eteen. Nyt eivä se otti tartit heti kohta rannasta. Joo, siellä se viilettää jo niin. Hurjaa vauhtia käy tekee käännöksen siellä ja nyt se painaa kans tuonne. Näin ne täällä menee surkua ja tuolla tulee vastaan jo toinen vähän aikaisemmin. Hienoa meininkiä. Kovia näkyy. Tuota päivänä täällä hommat jatkuu täällä kone töissä ja täällä töissähän täällä ollaan vaikka on rajepää. Huomenta, boss! Täällä hommat jatkuu vaikka sateeleekin. Niin, no ehkä niin kuin pannee sajevehkeet semmoinen, että ei kastu. Hyvä. No niin, näin ne rannon touhut täällä 11. päivä. Elokuuta jatkuu nyt tämän näköisenä. Siellä ollaan tuolla sitten sitä niitä tervahvintaloja rakentamassa sitten. Siellä on betonia valutettaa sinne putkista ja täällä on tuo siilotor. Joo, tämmönen on näkymä aamulla. Sateinen päivä on ja siinä rupeaa sitten istuttaa puuta. Ei hommat jatkuu, vasarai. Miet rupeaa istuttaa sitten tähän, kun on pantu no tuonne nuo kankat ja pohjakivet sinne, niin sitten siihen tulee ruokamulta ja siihen ruvetaan panemaan puita sitten. Hyvä, sitä tulee siihen näköeste, että pitäisi tähän meidänkin eteen saa, että se häirittää ketään. Sieltä tulee uutta kiviä, rombolia. Oi oi, hienosti ne. Hienosti kun koneet ja laitteet ja auton, näinhän ne toimii. Tällä tavalla. Tyhjäksi tuli lava. Hyvä siitä tuli. Okei. Okay. Perustaminen jatkuu tähän puille ja mestari täällä itse työntelee tuota lätkää tasoittaa. Tällä tavalla se täällä etenee.